Hei, eihän vinkaa tuolla. Ei niin. Ei, missäköhän se, onkohan joku ratsastamassa sille? No kyllä varmaan sit. Kiva. Mun piti mennä. Kiva. Moikka. Moi. Niin, onks tuolla vinkalla ratsastamassa joku? Joo, on. Toi Alina meni sillä nyt ratsastamaan. Ai jaa, okei. Joo, mut moikka. Moikka. Hei, siis mitä sä teet? Siivon karsinoita. Minkä takia, kun mun pitäisi tänään siivota ne? No kun niitä joutuu vielä siivottu, niin mä ajattelin siivota ne. No tosi kiva nyt sit taas. Voit ensi kerralla kysyä ennen kuin teet mitään. Okei. Mennäänkö me sit sinne alakentällä katsomaan? Joo. Hei, eikö sä siivonnutkaan karsinoita? No siellä oli toi joku yksi tallityttö siellä niin siivoamassa noita karsinoja. Just, kiva. Just. No mut me mennään nyt kattoo tonne alakentälle. Et onks Vinka siellä sen Alinan kanssa? Joo, mennään vaan. Hei! Moi. Mitä sä luulet tekeväs? Ai miten niin? No mun piti tulla ratsastaa nyt Vinkalla. Ei, mutta me oltiin sovittu Lindaksi. Ihan sama mitä te ootte sopinut. Mut mä tuun nyt ratsastamaan sille. Ei, kyllä mä ratsastan nyt kun me ollaan sovittu Lindan kanssa, mä maksasin. Niin maksan minäkin. No mä nyt. No ratsastaa sit vielä vähän aikaa, mutta mä tuun 5 minuutin päästä hakemaan sen. Me pistetään noin muut hepatepa kuntoon. No mitä se sanoi? No se sanoi, että se oli sopinut Lindan kanssa. Mut ihan sama, mä menen kumminkin ratsastamaan sillä nyt 5 minsan päästä, niin pistetään hepat kuntoon. Okei, mä en voi siis sietää noita tallityttöjä. Mitä ne luulee olevansa? Noniin, nyt on kuule 5 minuuttia mennyt. Okei. Noniin, tuu alas. No jaha. Noniin, tule Vinka, me mennään nyt. Hei, nyt kun ollaan täällä asfaltilla, niin otetaanko laukkaa? Joo, kyllä me ollaan niin hyviä, että me voidaan laukata tässä nyt. Okei. No niin, sit kevyitä istuntaan kaikki. No niin, kävelään nyt pari kerrosta sen, niin saadaan loppukäynnitkin tehtyä. Joo. Tarvitsetko ne mitään loimia, vaikka ne on ihan hikkisiä? No ei enää mitään loimea tarvii, parempi vaan kun jäähtyy täällä ulkoa nyt, vaikka se onkin pari astetta pakkasta. Okei.